Se on PRTTP ja mä tänään halusin laittaa mun koneella, mulla on pyörinyt näitä vanhoja klippejä, mitä mä oon käyttänyt ja kerran aikaisemmin jossain suhteessa, niin mä halusin laittaa ne RAW-klippejä tälle kanavalle sen takia, koska mä en oo postannut tänne oikeastaan vielä hirveämmin klippejä ja mä en oikeastaan tee näillä klipeillä enää mitään periaatteessa. Niin mä ajattelin, että mä aloitan nyt nää tänne kanavalle sitten. Elikkä näitä on editoitu sen takia, koska nämä kaikki klipit on 30 fps. Ja nämä kaikki klipit on tosiaan hitattu tossa jossain vuonna 2014, paitsi toi yksi Ghosti-klippi. Sen mä hittasin tänä aamuna. Mutta ei siinä varmaan se enempää sitten. Mä oon PRTTP ja nauttikaa. Moi! Search and destroy. Defend the objective. UAV recon.